Hei, tervetuloa GS Fleet Manageriin, täysin uuteen käyttöympäristöön. Päästäksesi nopeasti alkuun, käydään läpi perusteet. Aloita syöttämällä sähköpostiosoitteesi. Tarkista sitten sähköpostisi saapuneet kansio tai roskapostikansio. Sinne saapuu viesti, joka sisältää turvallisen kirjautumislinkkisi. Klikkaa linkkiä, kirjaudu sisään ja olet valmis. Klikkaa kartalla olevaa kuvaketta saadaksesi lisätietoja kyseisestä ajoneuvosta. Ajo- ja lepoajat sekä ajoneuvon historia ovat myös saatavilla täältä. Suunnittele turvallisia, älykkäitä ja ympäristöystävällisempiä reittejä sekunneissa. Katsotaan ajoneuvohistoria-osiota. Käytä karttaa nähdäksesi tarkalleen, missä ajoneuvo on ollut, milloin ja miten. Vie hiiri tapahtuman päälle saadaksesi lisätietoja siitä, mitä se sisältää. Voit myös valita päivämäärän suoraan kalenterista. Kuljettajasivu antaa sinulle yleiskatsauksen kaikista kuljettajistasi älykkäillä tilakuvakkeilla ja intuitiivisilla, helppokäyttöisillä suodattimilla. Etsitkö jotain tiettyä? Käytä hakukenttää. Voit tietenkin myös suodattaa kategorian, tilan ja useiden muiden parametrien mukaan. Polttoaineen kulutus on myös helposti saatavilla. Yksinkertaisesti ja selkeästi, jotta voit laskea CO2-päästöt, seurata ympäristövaikutuksia ja raportoida helposti eteenpäin. Lataa raportti lisäanalyysiä varten. Jos tilauksessasi on aktivoitu ajopiirturi, DDD-tiedostot ovat myös saatavilla suoraan ladattaviksi alustaltamme. Tuemme useita ajoneuvovalmistajien OEM-integraatioita rajapintojen kautta ja lisää uusia lisätään jatkuvasti. Google Traffic Flow-integraatio on tuettu, mikä mahdollistaa uusimman liikennevirtadatan sekä yksinkertaisen visuaalisen yleiskatsauksen ilmoitetuista onnettomuuksista, ruuhka-ajoista sekä jonoista. Kiitos luottamuksesta, jonka osoitat GS Fleet Managerille. Yhdessä eteenpäin. Turvallisemmin, älykkäämmin, vihreämmin.